Orjesta, se on suurlevan kapteeni täällä. Tällä kertaa vähän parempaa sikaria ehkä, koska mulla oli sellainen ajatus tuossa taanoin, että mikäli tuosta kuljettajakurssin teoriaosuudesta pääsee kunnialla läpi, niin säästelin siihen jonkun herkkupalan ja se on siinä. Sikaritestissä on siis Hoyo de Monterrey Elegantes La Casa del Habano -versio ja eihän siinä muuta kuin lähdetään makumatkalle Kuubaan. Ja erittäin hyvän tuoksuisia sikareita löytyy tästä rasiasta. Tämä on siis niin hienon näköinen tämmöinen houkuttelu. Tämä on muuten Espanjasta, sieltä Fuengirolasta tuossa talvilomalla ostettu maaliskuussa. Ja eihän siinä mitään, lähdetään polttelemaan. Kuten äsken jo näimme, niin on todella hienon näköisestä sikaarista kysymys. Ja tämä on hintaluokka on siellä jossain 120-150 tienoilla laatikko tuolla Euroopan markkinoilla. Kymppiboksi, kuten havaitsimme. Tuoksu on kyllä aivan älyttömän hyvä. Ihan, voisiko sanoa jopa uskomaton. Muutama fakta. Tämä on totta kai kuubalaista täysin rinki, 47 pituutta, 6,25 tuumissa. Meikäläisissä mitoissa 15,88 ja halkasia 1,87. Eli aika hintelä ja pienehkö sikari etenkin, kun on näin voimakkaasti nämä päät viistetty. Ja tästäpä syystä niin tarvitaan ihan oikea leikkuria. Ja otetaan pien pätkä tosta pois. Sehän lähti siististi. Veto on aivan täydellinen. Aivan täydellinen. Kylmä maku, niin se on perinteistä kuubalaista plus jotain kotimaista. Hännyn kaarnaa ehkä. Mukava. Ja taas kiva tommonen hyvin suippo ohut pää sytytellä ja katsoa kuinka se palo siitä leviää, mutta ei muuta kuin annetaan tulta. Tää on ihan siis tämmönen pikkusikarin kokoinen tää jalka. Syttyy helposti. Lähteepä runsaat savut, oikein poikkeuksellisen. Yleensä tämmöiset erikoisesti muotoillut sikarit on jostain syystä vähän haasteellisia alun kanssa ja kaikin muutenkin puolin. Tästä lähtee heti jo kättelyssä hyvät savut. Kuubalaista on, kyllä sen tunnistaa. Joku semmoinen vähän imelä sivumaku. Mutta ei huono, ei hirveän huono, mutta ei tästä vielä saa oikein kiinni. Hoyo de Monterreylle tyypillisiä voimakkaita vivahteita kyllä jo ehkä voi havaita tästä. Joskus on sanonut, että tämä sikari ei välttämättä tarvi juotavaa kaverikseen. Se on varmasti ihan totta monen kohdalla. Ei tämäkään nyt välttämättä tarvis, mutta tässä on joitain sellaisia makuja, mitkä joku hyvä juoma voisi vähän pehmentää. Toisaalta sikarointituokion aikana on kuitenkin mukava juoda jotain, varsinkin jos on hyvää juomaa. Ja sitähän täältä löytyy. Tyhjä lasi. Se ehkä enteilee jotain. Mikäs se siinä? Aika vilakka Jaakko, kun se on täällä huoneessa ollut ja vasta äsken tää on lämmennyt. Ja joku nyt jo teeski, että seivin ohuat laitetaan. Olisiko se siinä ihan noin maun tähden? Ja sitten aivan jääkylmä kokis. Tää on ollut kellarissa monta viikkoa. Ja nyt vielä muutaman tunnin pihalla, jossa on ne pari astetta pakkasta. Se ei ole jäässä, mutta se on hyvin viileänä. Näillä eväillä saamme varmasti tosi hyvän juoman aikaiseksi. Tänään on siis sunnuntai, 25. päivä marraskuuta. Ja miksi sunnuntaina Jaakkokola ja sikari? No sen takia, että nyt tosiaan toi koulun teoriaosuus päättyi ja
alkaa työnopastusjakso. Tosin meillä ei ole muuta ohjelmaa tällä viikolla kuin verkkotehtäviä ja tiistaina vasta on 3 tunnin koulutus ilmalassa, mutta se on asia erikseen. Toisin sanoen tänään voi ottaa, kun huomenna vapaa päivä. Ei tosin hirveästi, mutta tämmöiset pienet. On se hyvää. On se vaan maukasta. Saman tien pehmeni tääkin. Mukavasti lähtee, mutta vähän jo heti alkoi tällainen vino, kuten tämmöisessä erikoisesti muotoilussa sikarissa voikin käydä. Toki missä tahansa muussakin. Mahtava fiilis poltella tämmöistä hyvää sikaria. Tää vaikuttaa tosi hyvältä. Tyypillistä Kuubaa. Nyt tuli sitä nahkaa, hevonlantaa, heinikkoa. Kuuma kesäilma, just loppuneen hyvin raikkaa, mutta nopea sadekuuron jälkeen. Ja siihen päälle vielä kaikki tunkkasen maut. Ja ihan ohut, todella ohut salmiakki. Tää lupaa hyvää. Katsotaan tossa puolivälissä vaikka, että minkälaiselta se sitten vaikuttaa. Näkemykseni mukaan ollaan nyt noin puolivälissä sikarin kanssa siitä mitasta, mikä on ainakin vähintään poltettavissa järjellisesti. Ja kyllähän tää on hyvä. Tää on ehkä vielä vähän raahko, kun muistaa miten kohtuullisen tuore sikari on kyseessä, mutta silti niin elegantisti hienostunut. Tosi hyvän makunen, mutta sittenkään ei mitään todella räjäyttävän, rävähtävää tai muuta tämmöstä erikoista. Eli kyllä tässä oli ehkä kuitenkin enemmän odotuksia kuin mikä on tällä hetkellä arvio, mutta silti hyvä sikari, ei siitä pääse mihinkään. Siis tämä on tosi hyvä sikari, eikä tätä mun mielestä voi suoraan verrata mihinkään muuhun kuubalaiseenkaan, mutta ootin ehkä jotain sellaista, mitä saatetaan saavuttaa silloin, kun tämä on vielä kypsempi. Mutta silti hyvä, erittäin mahtavat maut, aika miedosti. Sieltä löytyy sitä peruskuubaa edelleen, hieman tullut makeutta mukaan ja joku vähän ehkä jopa mustapippurinen säväys paahdettuna kaurahiutaleella. Tästä on hyvä jatkaa kohti loppua ja kyllä nyt tuntuu, että tässä kohtaa saatettaisiin pisteessä olla kuitenkin jo 8 ja 9 välissä aika tukevasti, mutta katsotaan mikä on lopputulema. Ei teknisiä ongelmia, ei sammuille, ei tervaa, ei muutakaan vikaa. Se on tullut hoidon montereet tiesä päähän ja vois kyllä sanoa oikeastaan, että tämä oli aika hyvä sikari. Tavallaan tässä kohtaa jo vähän loppu keskenkin. Toisaalta ehkä mieli jo tekeekin vähän elämässä eteenpäin, ehkä tänään jopa toisen sikarin merkeissä. Lopussa tuli ehkä ihan vähän sellaisia hieman puuduttavia makuja, mutta hyvin vähän. Eli kaiken kaikkiaan hyvä, mutta kokonaisuutta hyvin leimaa sana raaka. Ei ihan älyttömän raaka, hyvä näinkin kyllä. Aika varmasti tekee tehtävänsä ja tästä täytyy tehdä uusinta vaikka ensi kesänä jo grillikatoksen lämmössä tai jossain muualla lämpimässä. Mutta tässä tilanteessa, tällä arviolla, niin ihan hyvä. Kaiken kaikkiaan miellyttäviä makuja. Loppua kohti tullut tosiaan hieman tämmöistä voimaakin, jopa raakaa voimaa, joka toisaalta sopii hyvin tähän ja kyllähän se aika lailla kynsille meni. Niin heitetään pisteeksi tälle semmoinen 8.50. Eli ei huono missään tapauksessa. Ehdottomasti enemmän plussaa kuin miinusta. Miinuspuolelle ei oikeastaan tule muuta kuin semmoinen raakuuden tuoma epäkypsä maku. Ja tuossa puolivälin jälkeen niin muutaman kerran joutui sytyttelemään pari otteeseen sammu ihan omituisesti. Mutta ei ole vetänyt huonosti, ei ole tullut tervaa. Lopussakin hyvät savut. Eikä tässäkään kohtaa käy ihan hirveän kuumana. Ja hyvin tuhti savut löytyy vieläkin. Maukas pölli jo tämän perusteella voisin suositella, mutta sitten se hinta-laatusuhde, niin mun mielestä ei oikein kohtaa tässä. Tää oli aika tyyris siellä Espanjassa, olisiko ollut jopa 15 € kappaleelta. Niin se on liikaa tästä sikarista. Siihen rahaa kuitenkin saa ihan älyttömän hyviä kuubalaisia. Mutta se on sitten jo toinen tarina. Tää oli tässä. Kiitos kun katselit tämän videon ja
Nähdäänpä taas seuraavalla. Morjesta.